Seuraava tarinamme kysyy sinulta, Erkki Liikanen, tärkeän kysymyksen. Olit kerran rakentamassa Suomesta pohjoismaista hyvinvointivaltiota. Nyt olet Suomen Pankin pääjohtaja, Euroopan keskuspankin neuvoston jäsen ja tiukan talouskurin kannattaja. Valitettavasti talouskuri uhkaa juuri niitä julkisia rakenteita, joita olit itse aikanaan luomassa. Tässä on valtava ristiriita. Terve. Hei, mulla on tekemässä Ylen elokuvasäätiön rahoittamaa dokkari tässä Suomen puolesta tässä kaikki. Sopiiko näin? Sopitaanko niin? Saanko me tämä on samanlainen, joo. Ne on olleet tuolla jo, eikö ne on olleet tuolla jo, niin sovitaan, että me tavataan tämän ulkopuolella, kun mä syötyn ateriaa. Sopitaanko näin? Sopitaan teille niin. Saanko me ollaan nyt aterialla ja meillä on neuvonpito. Kun on pidetty tämä keskustelu neuvonpitoon, niin sielläkin me ollaan valmiita. Sopiiko teille niin? Onko teillä, sopiiko teillä yleensä sellaiset säännöt ja MTVllä, että kesken ateria, kun ruokarauha on. Ruokarauha, niin me tullaan. Meille sopii puolen tunnin perästä ulkopuolella. Sopiiko näin? Mutta mitä mieltä tuossa? Puolen tunnin perästä ulkopuolella. Verran on leikattu yhteisöveroja. Puolen tunnin perästä ulkopuolella palataan. Sovitaan näin. Puolen tunnin perästä ulkopuolella. Kiitos. Voitko mennä puolen tunnin perästä ulkopuolella? Terveyskeskuksiin jouduttiin leikkaamaan. Oikeasti. Päätoimittajana mä sanon, että tämä ei ole nyt kohteliasta. Voitteko poistua? Kiitos. Puolen tunnin perästä ulkopuolella. Joo, niin tästä vammaisuudesta vaan. Niin, hei, kiitos. Joo. Vammaisuudesta sen verran, että vammaisuudesta ei ole, että mä luulen, että on yksi juttu vaan, että ikääntyminen on iso asia. Voidaanko me haastella sua sitä dokumenttia varmaan? Kyllä. Voisi sanoa, että sä oot tämmönen niin kuin sosiaalisen nousun hedelmä ja ilmentymä. Kyllä olen, koska mä olen meidän sukuhaara ensimmäinen ylioppilas. Mä oon ollut eduskunnan säätämässä lakeja siitä, miten peruskoulu on saatu voimaan, ollut siitä hyvin ylpeä. Ja yksi keskeinen asia, jossa mä oon ollut paljon mukana, on tämä lasten päivähoitojärjestelmä luoteen Suomeen. Olen tehnyt hyvin tärkeänä siitä, miten tämä kiinni. Minkä takia te ajatte alas sen yhteiskunnan ja sen yhteiskuntarakennelman, joka on antanut teille kaiken? Minä en aja sitä alas. Olen juuri te, että kuunnellut ollenkaan, mitä mä oon puhunut täällä tänään. Olen puhunut nimenomaan koulutusjärjestelmästä, sen turvaamisesta. Se on meidän suurin voimavara. Kun sä puhut talouskurista, niin pakkohan sun on ymmärtää, mä että se rakenne... Mä puhun talouskurista, tehän tässä puhutte siitä. Aina on arvovalintia, mitä tehdään, mitä joudutaan tekemään. Ja tärkeintä on toimia siten, että ne tehtäisiin niin, ettei kaikki heikasemassa olevat kärsisi. Niin, mutta näin jos, käy. Jos käy nyt. Jos käy niin, että julkinen talous romahtaa ja julkisia palveluja joudutaan paniikissa leikkaamaan, silloin käy yleensä huonoa. Musta on tärkeää turvata meidän perusvahvuudet, jotka on meidän hyvä koulutusjärjestelmä, ei meidän hyvä päivähoitojärjestelmä. Ne on hyvin tärkeitä. Sosiaaliyhteiskunnassa on toki paljon muitakin. No, nämä on ne asiat, joiden puolesta mä tehnyt pyytä, enkä esitä niiden alasajamista. Mutta eikö tämä talouskuripolitiikka nimenomaan johda siihen, että näitä joudutaan leikkaamaan ja ajamaan alas? Miltä osaa? Mä nimenomaan esitän, näitä ei. Jatkuvastihan tässä niin puhutaan leikkauksista, vaikeista päätöksistä. Siitä, mitä mä oon täällä lausunut. Mutta mä vastaan mielelläni kaikkiin kysymyksiin, joita olen itse tullut. Saanko mä puhua tämän rahapolitiikan asioita? Jos mä saan vastaa kysymykseen, mä vastaan ensin. Mutta saanko mä vastaa kysymykseen? Saanko mä vastaa rahapolitiikan kysymykseen? Voitko vastaa ihmisten kielellä? Mä kerron, niin ihmiset ymmärtää kaikki katselut. Tällä hetkellä korot Suomessa on alemmat kuin ollut. Juuri koskaan. Meillä on... Siihen vaikuttaa kaksi asiaa, paitsi Euroopan keskuspankin ohjauskorot, niin myöskin se, että meillä pankkivilla on kilpailuja. Sulla on arvomaailma, jota sä jaat, ja me itse asiassa... No mehän on tässä arvokannaksia, niin... Hei, kiitos, mä oon mielelläni, kun valmistaudut. Otetaan selfie vielä tässä, me ollaan kaikkien kanssa. Erkki Liikanen. Euroopan isojen pankkiirien pöydässä käyttäydyt kuin syntymässä säikähtänyt nousukas. Suomessa olet hyvinvointipalveluita karsivien poliitikkojen jalustalle nostama oraakkeli. Otetaan kantaa vaan siihen kokonaisuuteen, niihin arvalintoihin, mitä tehdään, niitä päättää eduskunta, joka valitaan vaaleissa. Jos sanot, ja eduskunta valitaan vaaleilla. Mitä leikataan, niin silloin sun vastuuseen kuuluu myös määritellä, mitä leikataan.
se on arvovalinta. Miksi? Mä en ota kantaa niihin yksittäisiin valintoihin, miten kunnat tekee. Mutta eikö sun pitäisi viedä mennä... Sopi, saanko mä nyt jatkaa loppuun? Ota kantaa niihin, koska... Oletteko tänä niin kihkeä? Oletteko tänä niin kihkeä? Oletteko koskaan rauhallinen, kun te kysytte? Mä oon ihan rauhallinen. Mistä mä kerron? Mistä leikataan? Keskuspankin pääjohtaja ei tee niitä valintoja. Arvovalinnat ei kuulu meille. Mutta eikö se pitäisi vastuun mennä loppuun? Saanko jättettävä arvovaikuttaja? Niin, miksi kesäkuussa jos sä sanot jotain, niin sitä kyllä siteerataan. Viimeksi kesäkuussa olet sanonut, että nämä rakenteelliset ratkaisut pitää tehdä ja tämä on tärkeää. Herra Jumala sentään yksilöi, mitä me leikataan. Jos sä vaadit jotain asioita, niin on vastuutonta olla määrittelemättä, mitä me otetaan pois. Voitteko te nyt lopettaa? Onko tämä kysymys tässä? Tämä on kysymys. No niin, voitteko te rauhallisena kuulla? Voitte, no hyvä, mä vastaan. Keskuspankki, me ei tee valittu vaaleilla. Meidät on valittu virkamiehenä hoitamaan tehtävää, joka liittyy hintavakauteen. Mutta jos osallistut tähän keskusteluun ja leikkaukset... Ehkä tämä tuota nyt on... Teillä on varmaan nyt vähän vaikeaa, että voi tätä jatkaa. Ja palataan sitten toisessa tilanteessa. Siitä, miten sopeutetaan talous, siitä päättää valittu eduskunta hallituksen ehdotuksesta. Kiitoksia. Tämä on vähän asia. Joo, lehtoja. Jos sä otat kantaa, niin silloin sun pitää määritellä, että mitä leikataan. Erkki, eikö siellä korkealla ole tuulista ja yksinäistä? Tule tänne alas, kuolevaisten kerralla. Silloin sinun ei tarvitse opiskella kirjoista. Millaista on inhimillinen hätä?